Jos ei naurata, mitäs me sitten tehdään? No mä luulen, että meidän molempien kirjat nyt, en tiedä, no ehkä siinä mun kolumnikokoelmakirjassa nyt voi joku kohta vähän hymyilyttää, mutta kyllä me melkein kyllä kaadetaan tää likasanko, kyllä tän. Näin se on, kyllä se on iskon harteilla ollut tämä asia. No, mutta pitää lähteä siitä, että on semmoinen jonkunlainen sitten taku, että jos tämä ei auta, niin pyrimme sitten jollain tavalla tuottamaan sen masennuksen takaisin. Joo. Että jos se et jollain tavalla nyt on sitten, että palautetaan ainakin niin kuin samassa kunnossa kuin tuli. Että ei ainakaan huonompaan. Ei, niin se olisi ainakin nyt se tarkoitus. Ei varmasti. Ja tietenkin tässä on myös se hyvä puoli, että kun lääkkeissähän on se, että ennen kuin löytää itselleen sopivan lääkkeen, niin siinä saattaa mennä pieni tovi. Ja siinä saattaa mennä nuppi kanssa aika monta kertaa sit ympäri niin, kyllä, siinä välissä. Kyllä. Että tässä nyt niinku toivotaan, että tämä on sit sellainen niinku vaihtoehto, tämä ismo, jota voi sitten kokeilla ihan niinku turvallisin mielin. Et ei tarvitse miettiä, että meneekö taas yöunet vai nukkuuko 24 tuntia vai tuleeko painoa 20 kiloa vai tippuuko sitä 20 kiloa, meneekö parisuhde, meneekö asunto vai mitä tapahtuu viinan kanssa. Et ismo on turvallinen vaihtoehto. Niin, siis jo kyllä niinku huumori, jos sanotaan, että sivuvaikutukset huumorilla, niin lähinnä semmoinen lievä mahakipu, jonkunlainen poskilihaskipu, siitä on joskus saanut palautetta, että niitä on jollakin on tosi pahastikin mennyt kramppiin naama, että ne on niitä, et muuten silleen suht lyhyt se lista, mikä aina sen lääkkeen perässä on se kuolema ja mitä siellä on kaikkea niin sivuvaikutuksia. Niin. Et ei tarvitse olla huolissaan siitä, että tulisi allergisia reaktioita, ei tarvitse pitää lähellä mitään tällaista. No, riippuvuutta huumori saattaa aiheuttaa. Se on kyllä ihan totta. Ja sitten sitä joutuu tuottaa kokea lisää ja lisää.